Katsotaan. Mitäs toinen? On vai? On. Miksi mä en tunnista näitä kesäloman jäljiltä? Ne on kaikki lihavempia ja... Mau. Mau. Moi. Mau. No, se mykkä. Mau. Mau. Kattoo vaan ihmeis. Masu, kuka on antanut sen ruokaa? Kuka on toimittanut sen eläinlääkäriin? Niin. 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 Aivan. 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 Ottakaa sitä. No sä voit tulla vaikka kuvaa sit muokomaan eka kertaa. Se lentää se. Surkea olo. Surkea olo. No niin, siihenkö jäät? Vai mihin meinaat mennä? Mihin meinaat mennä? Nyt on tyytyväisiä. No niin, sitten saatte tehdä lyhyiden sivujen keskelle voltin, eli A:ssa voltti, C:ssä voltti. Ja sitten pitkillä sivuilla saatte tulla semmoista käärmekiemurtelua, eli loivia kiemurauria, mutta ne kaarteet on tosi pieniä, eli kiemurtelette kuin käärmeet. Kaaret ottaa. Sisäpohje vaan Hanna siellä voltilla. Sisäpohje. No, käänt vasemmalle. Koko kroppa kääntyy noin. Ja oikealle. Näin just. Ja kroppa kääntyy näin. Se on niin kuin molemmat ohjat kädessä, et hirveästi sitä kaulaa kääntele. Vaan sä käännät sun kroppaa ja sit pokkeelle. Noin. No oikein. Se on hirveä vimpulalotta se hevonen. Se on ihan kumi. Hanna vähän rennommat kädet. Noin, sit käännät koko ylävartalon. Ihan näette niinku slalomia siellä pitkällä sivulla. Noin, rennolla kädellä. Kroppa kääntyy, jalat käskee. Sisäpohje katkevaa sille. Äitin kultamussu. Äitin kultamussu. No, hyvä muoto siinä. Rauhassa vaan käännät kroppa, suona käsi ylemmäs. Käännät kropaan. Noin, tottelee sitä painoa. Niin sä oot menossa näitä maakinaan. Minna skulle inte Niinkö meinasit? Ja, båda händerna. Vrida halsen lite för mycket. Nu håller halsen lite rakare. Och sen fram med känken så. Otas pikkasen enemmän tuntumaan. Nyt roikkuu ohjat kun pyykkinarut. Jep. Ja sit käännät hartiat. Käännät kokonaan. Vähän enemmän slalomiin Niina vielä. Miau. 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 Noniin. Ja häntä pois mun suusta. Huippa. Häntä pois mun suusta. Heippa. Heippa. Sillä voi Pirja myödytä ulko-ohjalla enemmän, niin sä saat sen taipuu. Ja ajattelette hei käynnissä, että teillä on ne ohjat kädessä, mutta sit se käsi joustaa. Hartiat, kyynärpäät joustaa, että se pääsee kävelemään. Jos te lukitsette ne kädet niinku jäykiksi, niin se hevonen ei pääse mihinkään. Sitten saatte potkia kuin hullut, kun ei tää liiku. Eli ei löysää ohjaa, vaan ohjat kädessä käsi joustaa. Vähän saat ottaa tuntumaan enemmän kyllä. No, käsi joustaa ottaa. Hyvä. Ja saat lyhentää katja ohtia. 10 senttiä lyhyemmät. No, ja käsi pysyy siellä edessä. Käännät hartiat. Sen naama oikealle. Kiemurtaa, kiemurtaa. Ja käsi joustaa. Käsi joustaa. Vielä kevyempi. Noin. No nyt paranee. Kohta sit lähdetään kevyen raviin. Ja sitten saatte tehdä ne voltit vaan isommaksi. Ja nämä kiemurat vähän loivemmiksi. Et jos te nyt olette käynnissä mennyt 15 pientä kiemuraa, niin sitten teettekin vaan 10 ravissa. Saatteko te ideasta kiinni, että te ette käännä niin äkkiä ravissa. Ja tosiaan siitä voltista saa tehdä 2-3 kertaa isomman. No, hyvä, hyvä Ona. No niin, sitten vaan kevyttä ravia.
Ja ei tarvitse vaihtaa kevennystä, että kevennätte vaan vasemmalle etujalalle, vaikka te teette niitä kiemuroita. Muuten menee liian hankalaksi, jos sitä yrittää koko ajan vaihdella. Ja 2 kättä. Käännätte kropan, no hyvä, Katja, vähän enemmän ravivaa. No repottaa. Ravaa, ravaa, ravaa. Kirjoita enemmän tuntumaa. Otta vähän rentoutat käsiä ja Oona sitten saa vetää niin, että kädet lähtee. Mut varo raippaa, että sä et huiski vahingosta pyllylle. No hyvä ravi Niina. Oi, hartiat kääntyy, nokka kääntyy. Käännätte sen hevosen nenän sinne kaarteen suuntaan. Nokka oikealle ja nokka vasemmalle ja nokka oikealle. Sano kerta vielä. Sano kova sana. Noniin. Mau. Mau. Mitäs siellä leiri meni? Hei, se selvittiin. Aina siitä päti. Se on sanoinen sivu. No, reposta. Meillä oli ekana päivänä vaan yksi tunti. Niin koulun kentällä katota. Sanoin, että menkää sellaista seuraa, kun teette yleensä. Ja no sitten se käveli niin kuin netisti lennosti, niin mä tein vähän väistöjä ja sen jälkeen kun mä tein kysymyksiä, niin se nyt, minkä takia sinä aloitit heti tekemään väistöjä? Sitten mä selitin. Se oli Helenalle sanonut, että se ei mun kuule, mutta oli sanonut, että siis hän ei kyllä ymmärrä, että minkä takia se tuolla. On se, että Helena kiinnostaa niitä hirveästi niin tuo tarjolla. Että sen kynnys pysyy. Joo, se on vähän mukana. No, joo, ja sitten myöhemmin saman aikana niin se on sanonut, että okei, että kyllähän nyt ymmärtää, että se on rentomentaa. Ai, päivitätte vähän enemmän niille volteille. Joo, nokka sisään, kylki ulos. Enemmän. Taipuu. Ja ohjat kädessä. Istut vaan. Jää. Lottamme vähän kovempaa. Oona saa kiskoa. Se on ihan myöhemmin kehu, että on hyvin koulutettu. Vähemmän niinku, ei tullut haukkuja rodista, mutta muistelmasta ja musta. Jatketaan sitten uraa pitkin. No, paranee Katja. No, nyt on parempi ravi. Hypättiin 3 tuntia tutkijoina ylä- ja alamäkeen. Ja en pudonnut ja vaan yksi kiertää ohimenoja. Joo. Helppuvaa Kristiinina. Tule sitten Niina ekana ämmästä. Kokoratta leikkaa. Bra form aloittaa. Hyvä ravi Hanna. Kevyt tuntuma Niina, mutta ihan löysin joihin ja sit pampuokkeet ja mennään. Miau! Naama suorana. Kerran vaan. Ei ku enemmän. Ohjat kädessä. Noniin. Lähtikää silloin 4 päivää. Emme sit lähteä. Hyvää päivää ihan monttu. Mitä? Anna tää monttu. Ei kun minä. Onko tää uusi taulu? Sen pyörän taakse. Hyvä ravilottaa. Sulla laittavat Koleraatiossa nyt puolen somen. Urme. Oona rupes pidättää, saat siirtyä käyntiin kohta. Vedä pää seinään siltä, pää seinään. Siirrytään käyntiin. Sit voitte hetkeksi antaa pitkät ohjat. Tää on aika raskas tää laattumanen sit. Se on ilmeisesti sitten. Loppuun. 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 Loppuun.
Lotta, onks tuo sun fliisi? Katso opee, tunnetteko te ratsastaja vai te vaatteet? No menen katsomaan. Joka osaa nostaa laukaa. Ai, molemmat laukat yhdessä sanotaan niin joka. Sitten. Sitten mä oon 40 vuotta. Kävelit mä ensin yksi. Oi, onko se mennä sinne vaalipuolelle? Joo, on. Mä oon nyt sinne tämän matchoon jäädä. Nyt on sinä. Kiitos. Sitä. Sitä kautta voi. No aivan. Onko siinä mikään koulutus? On, joo. Tästä tenvaskoulutus. No, siellä me alkaa esityä. Siinä on yhdessä osallistua. No, mutta seuraava kerta. No niin. Milloin sulla tästä syystä? Vaikka on aikana takaovelta keskihalkasijalle, sit mä kerron miten jatkuu. No det är bra alltså. Det är bra kontakt liksom på tyglasen köpplader. No niin. Sitten menet pohkeaväistöä uralle. Hyvä. Sitten jos näet peilistä jotain sieltä edestä, niin kato. Edestä. Näetkö? No, pitäisi olla uralla, jo haluaa kestää koko päivä. Uralle. No niin. Sitten pätkä suoraan ja väistä takaisin keskihalkasijalle. Ja katot peilistä. Etujalat edelle. Etujalat edelle. Vasen ohjaa. Istu enemmän vasemmalle. Sun täytyy ehtiä ennen keskihalkasia sinne, tai ennen päätyy keskihalkasijalle, jep, ja sit vasemmalle. Joo. Eli tuutte keskihalkasijalle, väistätte uralle, pätkä ural suoraan, väistätte takaisin keskihalkasijalle. Ja kaiken mitä te näette sieltä edestä peilistä, niin kattokaa. Ja etujalat edellä. Etujalat edellä. Sitten potkaisette perän mukaan. Taas etujalat sinne suuntaan. Potkaisette perän mukaan. No just. Koittakaa istua siihen suuntaan, mihin te olette menossa. No oikein kai, potkaise vaan. Joo. No ja sit myötäät. Millä ne saisin tuonne kauhean? Se on onnella, se on tosi kiva, jos tänne on, se näyttää niin hirveäksi, niin se on yksi tosi kiva. Oikein pohjakkat ja... Noin. Eli hei, edelleen väistö tehdään pohkeella. Jos ei väistä pohjetta, te käytätte raikkaa. Te ette vedä ohjista, käännä päätä kaksin kerroin, keiku ja huido. No, suora kaulanina. Oikea ohja, etujalat edelle. Noniin. Ja sit pamautat pohkea kylkeä, jos sä sanot EVVK, niin sitten vähän keppii. No, parempi. Jatketaan niitä väistöjä, mut sit saatte tulla tän katsomosivun ravia, niin ettei istutte alas satulaa, vaan katsomosivu. Lotta, sit jos meinaat kuolla, niin voit vähän keventää. No ihana ravii. Otas vain nartsit käteen. Noin, hyvä. Taas se väistö, etujalat edelle. Varot Pirjo, että sä et potki liikaa, sit se hermostuu. Se on kuin potkukelkka, sä polkaset kerran, sit se menee 1,2 metriä. Sun jalka ei tee mitään. Sitten taas kun se hyytyy se väistö, sä polkaset toisen kerran. Ja se menee sen väistön varmaan 3 polkasulla. Eli polkaset, annat sen liukuu. Polkaset uudestaan, annat sen liukuu. No niin, näin. Hyvä. Jos sä potkit koko ajan, niin se lähtee raviin, kun se hermostuu, että mikä täältä juttu. Upp med blicken. Samma kontakt. Både tyglandet i handen och halsera. Vaikka potkaset sitä, nopeammin pitää väistää keppi jo. Hei, ihan liian hidas reaktio. No, sitä pidätä niin paljon, että se kävellä reippaammin.
Pelottaa. Uuna vaan vähän pidättelet, väistää muuta hyvin suorana. No, katot peilistä Niina. Perä mukaan. Kaula suorana. Noniin. No, nyt mera fram. För in känkään så jättelångt bak. Det är mera sån här chap, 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 chap den här känkään. Oikein Hanna. Pidetään vaan rauhassa. Polkaset ja odotat. Polkaset ja odotat. Noin. Ja katotte peilistä. Peppu mukava Hanna. Noin. No siinä on Katja paremmin. Myötää, kävelee, myötää. Noin, sä et jää pidättelee. No, paremmin suorana aloittaa nyt, hyvä. Hyvin suorana on, sit vaan prrrr. Noin just. Etujalat edelle Niina. Taas käsi eteen, et pidätä. Jos se rava, et pidätä. Jos ravaa, niin saa pidättää. Jos ei se väistä, niin sä läppäät kepillä. Saat vedä ohjista. Noin. Noniin. Sitten jatketaan Pirjosta uraa pitkin. Käynnissä. Noin. Hengitä vaan, kevennä välillä syö kamalaa. Noin, hyvä. Se saa tosiaan vetää kaksin käsiä ja sitten hellittää. Noin, just hyvä. Hyvä Ona. Jes, hyvä. Sitten voitte antaa kietaks pitkät ohjat. Ja sitten tullaan sen jälkeen niin, että tuutte sen saman väistön ravissa ja kävelette tämän katsomosivun. Eli nyt te ette voi pidättämällä tehdä väistöä, kun ei ne ravaa. Et sen takia harjoiteltiin sitä, että ette tee väistöä vetämällä ohjista. Kun ei se ravis sitten enää oikein onnistu. Eli samalla lailla keskihalkasijalle väistätte uralle, pätkä suoraan siellä Ben kohdalla ja sitten takaisin ravissa. Ja vielä C-ravia käännätte vasemmalle ja sitten käyntiin. Sitten huilitte tämän pitkän sivun ja järkkäätte asioita jos tarvitsee ja sitten taas lähdetään raviin sieltä kulmasta ja sitten keskihalkasijalle. Nyt hengähtäkää hyvää. Oho. No, se on paljon rauhallisempi just olet, että sä koko ajan pudista sillä jalalla, sit se menee ihan sekopäin. Mikä? Tällä ravilla. Niin. Et mene liian kovaa. No, tällaiset vähän siellä tohkeella, mutta jos on semmoinen lala, niin sit vähän, hei, sinä. Joo. Juuri sinä. Joo. Eipä jees, on vaikea vaan pitää suorasti. Ja sit se ravi on tosi kiva. No, tää väistä hirveän hyvin suorana. Ainoa, että se on kun riimuun menisit, että sitä saa vetää siis kaksin käsin pohjaa. Joo, siis sitä väistää ja niinku kuunteleekin ihan kivasti, mutta just se, että se ryysää päälle. Juu. Ja se on kuolaimeellekin vähän raskas sieltä edestä, saatit olla. Mutta kunhan se saa sen suupielen saa vähän paremmaksi, niin se saa kohta ne suut. Huomenna ehkä voisi ottaa puolella. Ylihuomenna sitten oikeesti. Niin. Lepuri sanoi, että vähän pitäisi tehdä sen kuupielessä. Joo, että täällä vaan eteen sitä väistöäkin. Että se tulee vähän pidemmän askel, että sitten semmoista niin käyneenä kun mua pidätetään. Kans niinku nätisti ensin pyydät, mutta sit jos ei mitään tapahdu, niin nätisti kepillä. Ei tarvitse tapella niin, että sä räiskit hullulla ja sit se suuttuu. Mut silleen koputtelet siinä raipaalta, halloo. Ja vaan se tuolla haastavaa. Aina se liittyvientä, kun en ole helt rukki. Laittaa taas pikkusen siinä raipaalta, niin kutsuu mennään. Et sit kun te teette ravissa väistöä, niin se ravi on tärkeämpi kuin väistö. Eli jos te yritätte väistää liian jyrkästi tai pidätätte liikaa ja siitä ravista tulee semmoista könkötystä, että ne menee kuin ankka myrskyssä, niin sitten tehkää loivemmin se väistö. Te saatte sen ravin taas normaaliksi. Kyllä te huomaatte sitten, kun se ravi on semmoista tämmöistä tosiaan ihan kuin se olisi jossain
keikkusmyrskyssä, niin sitten tietää tuoda, että on liikaa. Nyt sitten vähän vähennetään väistö. Ravi on ihan normaali. Sittenhän mun pitää melkein käydä. No, katsotaan, sanoo lääkäri. No, otetaan ohjat ensin. Don't panic, honey. Vitsi, tää on ihan dromedaari tää. Aavikon laiva. Ihan samanlainen ilmekin. Katsokaa, että juoksu nostaa. Nyt just kävelee sillä Niin passikäyntiä. Siellä on hukuraksistuksia. Beduiniksi tuli vaan. Ihan täysin menee kavista. Sitten se ihmettyy. Joo, kannellista kävisi hetkessä. No niin, se joka kerkee voi sit lähteä raviin ja aloittaa väistöt. Onko se sitten Oona vai Niina? Ilmeisesti Niina. Täältä ei ole ravia. Ei, kun sit tuolta yöltä silloin. Siinä se järkkää peräänannon ja reippaan hyvän käynnin ja Hopsu kuuntelee nyt. Liikuttelet sormiin, no niin. Brian. Hyvä, Mato Hanna. No, te kävelette hyvin nyt tässä. No. Nyt suoraan pätkän, hyvä. Sit rupeat kattoo sinne peilille. Hyvä, hyvä, hyvä Niina. Jee. Vau. Ja sit suoraan pätkä taas, käännät etujalat, kerrot mihin mennään. Aapapa, vasemmalla ohjalla, vasemmalla ohjalla, vasemmalla ohjalla. Sit polkkaset oikealla pohjalla. No niin. Eka väistö oli tosi hyvä Niina. Käännätte etujalat menon suuntaan. Framdelen first. Framdelen first. Ja taas muistatte, ettei liian jyrkkää väistöä, jos ravi hyytyy. Oikea pohja Hanna. Vasen ohja, oikea pohja suoremmaksi vaan se elukka. Tuo liikaa kippurassa. Siinä on ihan jees ravipiiri, joka oli sitä taakse. Tak ja taas on vähemmän. Etujalat edelle. Se väistää liian hyvin. Etujalat edelle. Noin. Ja sit takaisin jo. Katsee. Prrrr. Älä yritä liikaa. Mut suunta hei tänne kakkosväistölle. No kevennä sitten. Vähän enemmän peppuun mukaan Katja. No kevennä vaan. Lotta, jos on ihan kauheeta. No. Hyvä. Etujalat edellä on, etujalat edellä, tuo perä edellä. Vähemmän jalkaa. Nyt sulla on liikaa jalkaa, niin sä saat perä edellä väistöä ja liikaa kaasua. Eli vähemmän kaasujalkaa. Hyvä Niina. Eli sovittakaa se kaasu hevosen mukaan. Jos hevosen kaasu hirttää kiinni, sitten jätätte jalan laittaa lisää. Eli sä et pistä mitään kaasua, sä vaan taas väistöä tänne päin ja taas väistöä tänne päin. No, hyvä Pirjo. Kallistut oikealle, kerrot mennään siinä, hyvää. Sitten käännät itses vasemmalle. Polkkaset vasempaan jalustimeen, no niin, polkkaset vasempaan jalustimeen, no niin. Vasen, no niin, näin. Auttakaa painolla. Paino sinne, minne te haluatte mennä. Vasen jalustin Katja, noin. Polkasette ittene. Ensin oikeaan jalustimeen ja sitten vasempaa. Varo sitä keppiä. Anna se keppi tänne. Ja sitten teet vielä vähemmän väistöä. Sä voit aloittaa siitä, että sä et väistä ollenkaan. Sä vaan teet tommosen zigzag-kuvion. Vähän enemmän raviinina. Pitkä askel, pitkä. No niin, hyvä ravi. Hyvä Nina. Håll det rakare bara. Båda tyglarna. Nu är den för långsam. Den där traven. Håll den rak. Så sparkar du med högerskänken. Och samma trav, samma trav. Anna vähän peppua mukaan sieltä. Ei kun kutita raipalla. Perä on keravalla. No niin, hyvä. Hyvä Pirjo. Hyvä Katja. Istutte sinne päin, minne te haluatte mennä. Ja laskette sitä ravia. Se on se 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Unoha väistöt. Vaan tuut.
Ei kunnolla väistöt. Ei ollenkaan jalkaa. Ihan jalat löllönä. Okei, tää on nyt vika kerta. Hyvin Niina. Rava. Sama väistö, sama ravi. Noin. Hyvä. Sitten vaan jatkat käynnin jälkeen uraa pitkin. Jaa, bravotkaa. Samma trav. Kvar portalfart. Samma trav. Hållakin skänkel. Jaa, bravo. Vähän suorempi kaula, Hanna. Ja sama ravi, pöliä hidas. Sama ravi. Potkasit vaan perään mukaan. No, hyvä Pirja. Hyvä Katja. Etujalat edelle. Vasen jaluste. Etujalat edelle Katja. No vedät. Ei kun vedät. Vedät niin kauan, että se hidastaa. Kädet alhaalla. Ei mitään ylimääräisiä liikkeitä ylävartaloon. Sä vaan vedät. Noniin. Vaan vedät. Noin. Sitten voitte antaa pitkät ohjat ja vähän hajaantua. No tämähän meni ollenkaan hullummin hei. Vaihtakaa paikkoja, ettei tuohon peräkkäin. Minusta vaikka puttelet sitä aina. Rauhoittua taas. Sitten voitte itsenäisesti vaihtaa suuntaa. No niin, no nythän se vaisti hyvin. Kun sä et jäänyt pidättelemään, niin se ei edes kiukutellut. No lykkäätis prädään aurinkomia, kun oli raaka sen samat raaka. Ingen kontakt med andra gången än vanligt. Joo. Trampar det någonstans inte? Eller hur länge? Nej, det var det skulle länge den nästa backen. Nu står det så jättemycket så jag tyckte att när den här normalt så skulle skulle ha det vuosa tultrannut den här till PTC:n och så hade hon lite sen skarva. Joo. Men det tar så himla länge att läka. Joo, kyllä se. Ja, no männen också har sitt semester. Jag har ju den andra reda på. Skulle vara några pilepankit nu. Jo, det är hela tiden veckor till jag kanske. När kommer Kun on Huussönnästä vuotta eriks näitä dagar. 12 september tycker jag. på dagen? No, dagarna så eriks näitä visst inte med. No katsoin niitä tekstejä, niin siinä ei ole kukaan ilmoittanut, että on 18 ja ilmoittanut. Onko aina niitä 25? Oo. Ei sinne varmaan tunnin porukkaa, koska en Helsingin tästä pysty ajaa sinne. Niitä tulee varmaan paikallisia, jos siellä on niitä suokkeja ja muita, jotka tulee Alangosta tänne, kun se on muutama olla niitä. Eikö Antti nyt vähän sitten, se on kerrankin mahdollisuus, siellä 4 osallistujaa, niin No nyt se voi sijoittuu saada. ainakin 4. Sitä voi kyllä sanoa, mutta sä saat se, kun ei teitä ole mukana. Eihän siellä ole mitään erikoispalkintoa tänään. Ai joo. Se oli vaan viime vuonna, kun ne täytti jotain, reservilätstäjät täytti jotain vuosia, niin sen kunniaksi oli tämä erikoispalkinto. Eihän siellä nykyään nyt joku reservilätstäjät lippisellä on niitä kattavaa. Okei. Niin kuin muinakin vuosina, voitte olla loin. Mä luulin, että aivan. Ei, nehän tämmöisiä, että multa on reservilätstäjien teepaita ja lippalakkia ja jotain tämmöistä loppanutta. Ottakaa ohjat! Katso mitä kissa teki mun ratsatushousuja. Heti pilalla. Tervetetty 10 saamarit. Niissä on hyvin viimeinen. Nyt mä menen Ponteleen ja sanon, että mä haluan työpaikalta. Kissa on tilalla. Kissa on tilalla. Jääkää sit 2 päätyympyrälle. Ja Lempi ja Hopsu sitten ei samalle ympyrälle. Vaan esimerkiksi Flora, Hopsu. No Lassi voi jäädä sinne menee mummolaukkaan. Ja teillä on näitä, jotka menee vähän hitaampaa niin yhden ympyrälle ja sitten tää
Nämä norsut voi jäädä sitten tänne toisen. Mummo Laukan uusi terve on Katja Laukka tai Lissa Laukka. Se on mummo Laukka. Ei hän ole vielä mummo, minä. Katja tulee teidän kaa sinne. Kyllä sä saat kaverin sinne. Se oli kauhean. Mut sit taas hei se ympyrä niin, että muistatte kääntää. Että teillä ei oo ympyrä koko heppapääty tai koko ponipääty. Tähän pitäisi periaatteessa mahtua 3 ympyrää. 1 päätyympyrä, 1 keskiympyrä, toinen päätyympyrä. Muistakaa kääntää sieltä, mistä seinä loppuu. Se on mun erikoisuusotamista. Ja Oona, sun täytyy tehdä niinku puolipidäte, päästää. Nyt jo puolipidäte, päästää. Puolipidäte, päästää. Jos sä annat sen valua sinne pitkäksi matalaksi, niin siitä se vaan painaa ja menee. Eli aina välillä niinku tsekkaat, että hei, tuu veke sieltä. Ja varsinkin laukassa. Että sä ulkoa ja kiskaset myötäät, kiskaset myötäät, kiskaset myötäät. Nyt se lähtee sieltä pitkin. Anna vähän suoraan kaula. Onks jollain ritsaa? Mä ton Simon ampusin. Den är ju helt död. No joo, titta i spegeln. Alltså halapati, halapati. Väckning. No jaa, jobba. Alright, valmistaudutaan. Nostamaan oikea laukka. Lyhennätte sen hevosen. Tarpeeksi kierroksia noihin puolikuolleisiin. Eli ne saa, kaikki ei tarvitse hermostuttaa, Oonan ei missään nimessä tarvitse. Mut nämä paronit, simot, hopsut, niin vähän kerrotte, että haloo, mennään kohta, kiire, onko sun hammasharja pakattu, äkki, vauhtia. Niin, että no ihan, no mikä on homman nimi? No niin, sitten laukka. Niina, ei ollut tarpeeksi hermostunut. Pirjo jää istuu. Katja, vähän taivutat sitä. Ohjat kädessä. No hyvä Oona. Ottaa aivan puolipidetessä, otet varmana lähet. Kiskaset myötäät. Kallistu taakse. Koita vähän taivuttaa sitä, niin helpottaa. Naama sisään. Hyvä. Lotta jää istuu. Noin. Oona rupee vetää jo. Sit kun sä oot seinällä, niin käännät vähän nokkaa seinään, jos ei muuta tuossa. Ja raave. Ja käyntiin. Hei, sekä laukassa, että varsinkin siinä siirtymisessä, niin te saatte olla paljon suorempana. Nyt te olette siellä etukenossa. Lotta taannas vielä, et saa suora. Katsotte peilistä, kun menette ohi. No, Pirjo kans on siellä lompakko kadonnut asennossa. No niin, siinä saat suora. No niin, sitten taas vähän lyhennätte sitä hevosta. Pop. Niina, vedät ja potkit, niin että se hermostuu. Vedä. Ei kun vedät. Ei mitään raveja. Vedä. Kiskaset sitä, Niina. Joo. No niin. Ja oikea laukka. Sit vaan kuiskaat nakaa. No, hyvä Niina. Sit annat sen olla. Nyt sä istut Katja hyvin, sit vaan taivutat sen. Pirjo jää istuu. Vielä. Katsotte peilistä. Vaakko tänne. No niin, Lotta, nyt sä oot melkein suora. Hannakin rupeaa olemaan suora. Ja hei, sit niin norsuilla ne puolipidätteet. Kiskasette, päästätte. Pop. Brrr. Noin, hyvä tahti Pirjo, pysy takana vaan. No oikein Katja, taivuta. Myötää tulko-ohjalla. Taivutat sen. Naama sisään, pohkeella kylki ulos. No ja hellität, no niin ja taivutat uudestaan.
Taivuta uudestaan. Ja hellitä taas. No niin. Hyvä. Ja taas taivutat ja hellität. No niin, halleluja. Tässä näkee minkä hevosen mä oon ratstanut tänne. Kato nyt mikä laukka. Taivutat Katja ja myötäät. Kato nyt. Siellä laukkaa 3 tähtistä laukkaa vähän läjäs. No niin, kallistu taas taakse. Ja raveen. Ja sen 1 tunnin on kivoja sen jälkeen. Sit saa tasoittaa. Tässä on ympiössä, se on ja käyntiin. Sitten voitte lähteä uralle ja huilii taas hetken pitkilohjilla. Että se laukkas Katja hyvin. Jokseenkin saa kyllä taivuttaa. Kyllä. Tänään se sentään reagoi, kun mä oon sen ratsastanut, mutta huomenna se on taas samanlainen pökkelö. Joo, sä pysyt taas sen takana. Siis tosi hyvä rytmi siinä laukassa, mutta lähetyteen on nyt taista. Joo, se laukkas hyvin. Se on hyvä rytmi, tasainen hyvä. Mikä se on hoksua? Jos Vellaan hoksua toi Dino. Niin, toi Dino toi meni. Joo, sit laita iso jo. No niin, Niina, nyt kun sä sait sen hermostua, niin laukkahan nousi kuin apteekin hyllyt. Lähti sieltä heti, että no niin. Mut se täytyy just se, että hermostat sen niin, että se on ihan kohan nyt on. Ja sit lähti, että Työvoitto. ei täytyy tehdä kaikki oikein. Hän ei reagoi, jos tekee väärin. Kädet maitohapua aikaa. Kevyt aloitus. Joo. Sen takia sä oot terveeksi vähän huiliit tässä nyt, et jaksat. Totta pitää. Joo, aamu 6 on ulkona. No en ihan, mutta kyllähän kun aamuskilta on pihalla, niin siellä vähän ratsastaa pari, niin se rupeaa olla sieltä. Joo. Ansa heissan. Du ser så fräsch ut med fin frisyr. Har du börjat jobba den? No, nyt sä nyt suorasti ihan tosi paljon takana saa niin olla. Ja Hanna kanssa katsona peilistä, että sit kun tuntuu, että mä oon jo suorassa, niin on vähän etukenossa, että sit vielä vähän kauan. Jes. Hyvä. Sitten voitte vaihtaa itsenäisesti suuntaa. Voi Lempi, mitähän me sulle keksitään, että se pysyy hanskassa. Vapautetaan se juomaan. Hakudilan metsissä asuu nykyään villihevosen. Ja nyt se on ihan koulutettu kopukka. Tässä alun perin ylipylät vielä liettua idän ihme. No, där sitter det bra. Så där långt bak sen i galoppen. Du känner att du är riktigt bak. Ja. Lempi. No niin, otetaan sitten rauhassa taas ohjat. Rauhassa sanoi Hopsu, sana oli rauhassa. Oho, nyt mulla kuuluisi kyllä jo kahvitauko. Raakana paino. Vielä. No niin, siinä oot suorassa. Vielä liitte störren. Eli isot voltit. No, hyvä katse Pirja. Myöntää vähän Katja. No, et sä saa venyttää sitä kaulaa sinne alas, mutta ei niin, että se on enää pystyssä. Eli 2 kättä. Paina vasemmalla. Mikä hetki? No, där är bra. Se on aika kamalan näköinen. Bra skritt också. Ei ole kauheasti jarruja. Kokeile, uusi jarru. Ei oo, kiska se. Sitten irti, kaputat. Sitten taas vähän, siinä taas tsekkaa, onks jarrut. On, ei tapahdu mitään. No, taas taputat. Eli kerro sille, kun minä vedän naruista, sun täytyy hidastaa. Tsekkaa tarpeeksi usein niitä jarruja, muuten niitä ei oo.
Kohta sitten koitetaan tulla nämä voltit laukassa ja pitkät sivut käynnissä. Hyvä muoto, Hanna, siinä. Okei, täältä voi Hopsu aloittaa sit laukkavoltit ja sieltä voi Hanna aloittaa sit laukkavoltit. Hyvä käynti siinä. Minulla täältä voi sanoa, että ole hyvä, sä oot kävellä. Vähän taputat sitä, niin tulee peränantoa, saa muikkeena siinä sitten. Hyvä, pysy takana. Rennot jalat. Ja käännät taas. Se auttaa se kääntäminen, se että pääsee menee niin miljoona. Tää on sulle valittu harkka. Pysy takana. Ja kääntyy, kääntyy, kääntyy. Ja sit rupeat jarruttaa Oona. Siinä sanot pyrr ja seinään. Ja prrrr. Hyvä, taputa. Ja tämän pätkän taas tsekkaat niitä jarruja ja kerrot sille, että kun minä vedin naruista, niin siihen hidastat. Ja sit taas tapu, ei kukaan suutu. Noin, taputa, noin. Sitten kukaan suutu, mutta täytyy kuunnella. Sitten taas pyr. No, hyvä, taputa. Sitten riittää jo, että se vähän hidastaa aikaa, että pitäisi pysäyttää. Musta tuntuu, että mä län tämän No, kerrot sitä. Silloin jarrut sitten ennen kuin sä lähdet laukkaan. Kaikki muutkin on kuoriutunut tässä. Ääri super. Vähän nämä lupa-ohjaa, otta sille paronille. Kun ne kuoriutuu. Ja, jättebra form där. Oona vaan käännät. Kallistut taakse. Hyvä. Se pienempi voltti, niin se saa vähemmän vauhtia. Ei oikein mitään. Se tulee itse alas, sit se vaan menee. Noin juu. Kirjo katsee. Rentoudu. Rentoudu. Hyvin, Hanna. Noin. Tehkää loppuun mitä olette menossa. Sitten jatketaan käyntiä. No, oikein, Hanna. Rento. Oho, rapsuttele sitä. Haloo, meni jo.